juoksupalloa tulee sinne ylös ja siihen Happe kuitenkin pääsee väliin ja sen jälkeen oli sitä tonttia tulossa. Poikkari tulee ja nyt namutellaan. Ja nyt namutellaan tehopisteen rajaa. Siinä vielä uusintana suhteen näppärästi siinä Laasonen pelaa ensiksi toiselle puolelle ja sen jälkeen on ihan kiva laittaa siitä puolesta toista metristä pallo sitten. Viitala ylöspäin ja sen jälkeen nopeaa kääntöä siihen keskustaan haetaan ja sen jälkeen he lähtää 2-0. Alku tässä on. Hyvä alku on kyllä ollut Happeilla 2-0. Siitä vielä uusintana tuo osuma. Parikymppisellä pelimiehellä ja seuraava he lähtää. Nyt he lähtää sitten kotilaisen. Voi sanoa, että se ei ehkä ollut ihan se... Ei ihan nyt sillä tavalla kyllä mene, kun siinä vielä uusintana tuo äskeinen 3-0 osuma. Kainuainen ei siinä oikein näe yhtään mitään ja sen jälkeen pallo onkin jo. Ja sen jälkeen nyt kyllä namutellaan Peter Kotilainen lähdekäyntiin. Tässä vielä uusintana. Pikku tsippi siihen ja sen jälkeen Kotilainen. Peter Kotilaiselle 3. tehopinna tähän peliin. Nyt 1+2 ovat nuo tehomerkinnät. Tuleeko sitten tästä, kun Happe seuraavaan hyökkäykseen rynnistää pienestä kulmasta vetoa ja sinne helähtää 5-0 lukemat. Ota kun vain 23-39 on pelattu tätä ottelua. Nätti laukaus, siitä helähtää ohi Kainulaisen. Emi Lukkoselle kauden ensimmäiset tehopisteet. Siellä juuri tällä Sorvallinen johtamalla ketjulla on -2 tuo lukemat. Kun sitten Ervi pääsee sen iskemään sen kavennusmaan. Kainualle nuoriso odostaa. Nostoa edustavalle pelaajalle ensimmäinen liigamaali uralla. Viime kaudella se 3 syöttöpinnaa merkittiin tilille. Nyt kulmassa. Vaan painetta siinä Sorvali altaa. Kotilainen pysyy kuitenkin pallossa ja kyllä taistelee Peter Kotilainen tyylikkäästi siihen Roni Laasoselle. Nämä kolmikon peli toimii, mutta iso hatunnosto kyllä Peter Kotilaisen tuolle esityölle. Ja tehopisteitä niitä vain Kotilaiselle tästä tippuu. Tippuu vain koko ajan enemmän. Nyt se 1+3 tässä pelissä. Paikka puolikotilainen Peter Kotilainen ja sieltä lähtee laukaus ja pallo menee maaliin ja juuri ehtii tuo rangaistus loppua. Ottee 7-1 Happeelle. Tarpeeksi pitkä kierto eikä Lindholmä. Siitä vielä toisesta kuvakulmasta. Unkkarinen siinä on Kainulaisen edessä tekemässä maskia. Joka tapauksessa kuitenkin 5-5 vastaan jatketaan, kun siinä näette kellostakin tuolta. Maali ainakin saataisiin tehtyä jälleen kerran. Se tuttu kuvio. Peter Kotilainen lähtee siitä kanttaamaan ja laittaa pallon Viikinkejä vastaan. Voimamaali. Samanlainen kuin se edellinenkin osuma Kotilaiselle samalla tavalla. Lähti siitä pienelle kierrolle. On vielä se reilu minuutti on sitä ylivoima-aikaa. Hakea paikkaa ja sitten heilahtaa saman tien. 6 maalia, mutta aikamoisen tempun se kyllä vaatisi.
Siinä pomppii nyt lavassa ja suoraan laittaa Jani Kukkola Peter Kotilaiselle, joka viimeistelee tämän illan neljännen maalinsa. Siitä helpoimmasta päästä ole kyllä missään nimessä ollut